Arvoisa tutkimusrehtori, dekaanit, kollegat, naiset ja herrat. Arkikielessä yrityksen kasvulla viitataan usein yritysten liikevaihdon ja henkilöstömäärän kasvuun. Myös lukuisia muita mittareita käytetään, onhan kasvu moninainen ilmiö. Yritysten kasvua ja kasvun johtamista voidaan tutkia monista eri näkökulmista. Omassa tutkimuksessani olen keskittynyt kasvun johtamiseen erityisesti prosessinäkökulmasta. Olen kiinnostunut muun muassa siitä, millaisia malleja alan tutkimuskirjallisuus tarjoaa kasvun johtamisen tueksi. Mitä erityispiirteitä johtamiseen liittyy erilaisissa konteksteissa. Mitä kasvavassa yrityksessä tapahtuu ja kuinka toimivan johdon prioriteetit muuttuvat yrityksen kasvaessa. Sekä mihin toimivan johdon tulisi kiinnittää huomiota kasvavassa yrityksessä. Yritysten kasvun johtamisessa kontekstilla on todellakin väliä. Kontekstin huomioiva tutkimus avaa uusia näkökulmia kasvun johtamista käsittelevään liikkeenjohdon tutkimuskirjallisuuteen ja käytännön toimijoille. Yritykset kasvavat muun muassa eri maissa ja kulttuurillisissa konteksteissa, kasvukeskuksissa ja harvaan asutuilla alueilla, teknologia- ja palvelusektorilla sekä näiden eri yhdistelmissä sekä lukuisilla eri toimialoilla. Konteksti vaikuttaa kasvun johtamisen erityispiirteisiin. Myös yrittäjän ominaisuuksilla on merkitystä. Olemme tutkineet kasvun johtamisen prosessia ja erityispiirteitä useissa eri konteksteissa. Aloitimme 15 vuotta sitten avaamalla tapaustutkimusten avulla teknologiayritysten johdon kokemuksia kasvun johtamisesta Suomessa, Thaimaassa, Taiwanissa ja Yhdysvalloissa. Taustalla oli laaja kirjallisuuskatsaus yritysten kasvuvaiheita luotaavaan tutkimukseen, jonka tuloksia vertasimme liikkeenjohdon käytännön kokemuksiin. Oli mielenkiintoista oppia uutta kulttuurin ja liiketoimintaympäristön vaikutuksesta kasvun johtamiseen. Tuolloin Suomen osaamisorientoituneessa toimintaympäristössä yritysjohto antoi painoarvoa tuotteistamiselle samaan aikaan, kun Thaimaassa ja Taiwanissa painotettiin verkostoja ja Yhdysvalloissa kaupallistamista. Piakkoin tämän jälkeen tarkensimme myös palveluyritysten näkökulmaa tutkimalla kasvun johtamisen prioriteetteja digitaalisia terveyspalveluja tuottavissa startup-yrityksissä Suomessa, Ruotsissa ja Yhdysvalloissa. Niistä lähtökohdista olemme vuosien saatossa laajentaneet kasvun johtamisen tutkimusta lukuisiin erilaisiin konteksteihin laajassa kansainvälisessä yhteistyöverkostossa. Paraikaa työpöydälläni on Pohjoismaat kattava Z-sukupolven digitaalisten startup-yritysten kasvun prioriteetteihin keskittyvä tutkimus, johon on kuulunut viime vuoden puolella toteuttamani 4 tutkimusvierailua Islantiin, Tanskaan, Norjaan ja Ruotsiin. Näiden vierailujen ja Suomen haastattelujen tuloksena kootaan ja analysoidaan 40 haastattelua kattava pohjoismainen aineisto. Alustavien havaintojen perusteella kasvu näyttäytyy näille nuorille yrittäjille mahdollisuutena toteuttaa heille tärkeitä unelmia, jotka yllättävän usein liittyvät YK:n kestävän kehityksen tavoitteisiin. Siis aikamme suuriin haasteisiin, aina ilmastonmuutoksesta tasa-arvokysymyksiin. Pohjoismaat pärjäävät erinomaisesti monilla YK:n kestävän kehityksen mittareilla. Näyttäisi siltä, että näissä maissa kasvaneet nuoret yrittäjät haluavat olla yrittäjyyden ja kasvun kautta toteuttamassa näitä tärkeitä tavoitteita. Onkin yhteiskunnallisesti erittäin tärkeää tarjota heille onnistumisen edellytykset. Juuri nyt tutkin myös pakolaistaustaisten yrittäjien kasvun johtamista heidän uusissa kotimaissaan. Viime aikoina olemme tuottaneet myös useita yritysten kasvua luotaavia kysely- ja datapohjaisia tutkimuskokonaisuuksia kansainvälisellä, kansallisella ja alueellisella tasolla. Näistä esimerkkinä osallistuminen kansainvälistä yrittäjyysilmastoa luotaavaan Global Entrepreneurship Monitor-tutkimukseen. Tavoitteena näissä on tuottaa ajantasaista tilannekuvaa päättäjille. On tärkeää, että yritysten kasvun edistämiseen tähtäävät yhteiskunnalliset ratkaisut perustuvat tutkittuun tietoon. On myös tärkeää,
tuottaa kansainvälisesti vertailukelpoinen tilannekuva päätöksenteon tueksi. On olennaista tietää, missä meillä mennään verrokkimaihimme nähden. Olen ollut vuodesta 2022 jäsenenä yrittäjyyden neuvottelukunnassa, joka on Suomen hallituksen asettama ylihallituskautinen neuvoa antava elin Suomen yrittäjyysstrategiaan liittyvissä linjauksissa. Yrittäjyys ja yritysten kannattava kasvu muodostavat hyvinvointimme kivijalan. Suomen yrittäjyysstrategiassa on uuden kasvun kannalta olennaisena tavoitteena tunnistettu muun muassa, että tarvitsemme monipuolisemman elinkeinorakenteen ja kannusteita kestävään kasvuun. Suomeen voisi syntyä enemmän yrityksiä ja myös mikro- ja pk-yritysten kasvun kapeikkoja tulee tunnistaa ja poistaa. Myös mikroyritysten kansainvälistymisaste on meillä merkittävästi matalampi kuin verrokkimaissa. Tarvitaan siis laajempi pohja yrityksiä, jotka voivat ponnistaa kasvuun ja kansainvälisyyteen. Yrittäjyysstrategiassa on nostettu esille myös ratkaisuja, kuten digitaalisen liiketoiminnan vahvistaminen, joka mahdollistaa nopean kasvun ja skaalautumisen myös kaikkein pienimmille yrityksille. Kaupallistamis- ja myyntiosaamisen vahvistaminen sekä kasvua vahvistavat verkostot. Tutkimusten valossa haasteena on muun muassa se, että Suomessa yritysten perustamistiheys jää merkittävästi verrokkimaista. Saamme lukea lehdistä, että suomalaisten startup-yritysten määrä on laskenut. Global Entrepreneurship Monitor-tutkimuksen mukaan epäonnistumisen pelko on kasvanut. Noin puolella Suomen työikäisestä aikuisväestöstä epäonnistumisen pelko estää yrityksen perustamisen. Miehistä 40%, naisista 60%. Tässä on siis myös sukupuolten välinen kuilu. Toiseksi työnantajan mikroyritysten määrä laskee. Työnantajan mikroyritysten kappalemäärä, samoin kuin mikroyritysten työntekijämäärä, ovat laskeneet noin vuosikymmenen ajan. Vain 1/5 mikroyrityksistä työllistää yrittäjän lisäksi työntekijöitä. Kolmanneksi, Suomen talouden menestys riippuu viennistä. Suomalaisten mikroyritysten vienti on Euroopan pienten kehittyneiden talouksien alhaisimpia väkilukuun suhteutettuna. Myös positiivisia kehityskulkuja on nähtävissä ruohonjuuritasolla. Esimerkiksi yksinyrittäjien määrä on kaksinkertaistunut 2000-luvulla. Osaamisen hankkiminen toiselta yrittäjältä on joustavaa ja usein mikroyrityksille kannattavaa. Myös kevytyrittäjyys yleistyy vauhdilla. Matala aloituskynnys sekä tuki laskutukseen ja byrokratian hoitamiseen mahdollistavat nopeat kokeilut oikealla rahalla ja oikeiden asiakkaiden kanssa myös akateemisille yrittäjille. Kasvun johtamiseen keskittyvä tutkimus ja sen tuottamat tunnetut käytännön sovellukset on merkittävissä määrin tuotettu länsimaissa ja ymmärrettävistä syistä niissäkin tutkijoiden intressi on kohdistunut sinne, missä kasvua tapahtuu, esimerkiksi Kaliforniassa sijaitsevaan Piilaaksoon tai muihin kasvukeskuksiin. Kehittyvien talouksien ja myös Pohjoismaiden erityispiirteiden tarkastelu on jäänyt ohuemmaksi. Haasteeksi on osoittautunut se, että kasvun johtamista tukemaan tarkoitetut sovellukset eivät toimi toivotulla tavalla, kun ne tuodaan toiseen liiketoimintaympäristöön ja kulttuuriin. Tutkimusten perusteella onkin selvää, että esimerkiksi Piilaaksossa kerättyyn aineistoon perustuva kasvuvaihemalli onnistuu tuottamaan lisäarvoa suomalaiseen kontekstiin vain tiettyyn rajaan asti. Mikäli kontekstin erityispiirteet pyritään häivyttämään toisaalta, jää lopputulos sitten yleiselle tasolle käytännön hyödyn kannalta etäiseksi universaalimalleiksi. Kasvun johtamista koskevan kontekstiymmärryksen lisääminen mahdollistaa kestävän kasvun rakentamisen erilaisissa konteksteissa. Kontekstin huomioiva tutkimus ottaa nykyistä paremmin huomioon muun muassa yrittäjän, yrityksen ja yritysten erilaisten toimintaympäristöjen erityispiirteet. Sen tuottaminen vaatii jonkun verran rohkeutta, uteliaisuutta, vahvaa kansainvälistä verkostoitumista ja usein myös jalkatyötä, mutta tarjoaa samalla mahdollisuuden laajentaa ymmärrystämme kasvun johtamisesta tällä monimuotoisella ja kontekstirikkaalla telluksella. Panostamalla kontekstiälykkääseen kasvun tutkimukseen
voimmekin rakentaa tietoperustaa, joka mahdollistaa jatkossa nykyistä monimuotoisemman, yhdenvertaisemman ja osallistavamman kasvun niin Piilaaksossa kuin Pohjois-Pohjanmaalla.